Hei kaikille! Mun nimi on Hannele Lampela ja mä oon kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin Talventajan tarinoita, Lumikuningattaren lumous. Tää aloittaa uuden sarjan ja ensimmäinen osa ilmestynyt syksyllä Otavalta. Ja kannen on tehnyt Johanna Junkala. Se on tosi hieno tämmönen vähän kimalteleva ja salaperäinen kansi. Tämä kirja kertoo Kretasta ja alkaa sillä tavalla, että Kreta näkee yön pimeydessä tosi outoja valoja. Ja aamulla, kun hän herää, onkin tullut talvi kesän keskelle ja Kretan pikkuveli Kai on kadonnut. Ja mä luen teille nyt pienen näytteen siitä, mitä tapahtuu, kun Kreta huomaa, että hänen maailmansa on muuttunut. Talven kylmin päivä, elokuun 16. Aivan ensimmäiseksi Kreta huomasi, että ikkunasta tuleva valo oli erilaista kuin eilen. Aikaisemmin se oli ollut lämmintä ja pehmeää, mutta nyt yhtäkkiä kylmää ja valkoista. Siitä hän tiesi heti, että jokin oli hullusti. Tai no, vielä hullummin kuin tavallisesti, mutta mikään ei voinut valmistaa häntä siihen, mitä hän näki, kun hän kurkisti ikkunasta. Eihän tällainen ollut yksinkertaisesti mahdollista. Oli tullut talvi, yhdessä yössä. Lämmöstä ja ruusuista ei näkynyt enää jälkeäkään, sillä lunta tuprutti taivaan täydeltä ja paksut kinokset peittivät pihan, kuin olisi satanut yhden yön sijaan monta päivää. Puut painuivat jo hieman kasaan lumen painosta, ja isä puhisi ulkona lumikolan kanssa. Ja sitten Kreta huomasi jotain muutakin kummallista. Kaikki hänen huoneensa tavarat olivat muuttuneet hieman erilaisiksi, vähän kuin paremmiksi. Hänen neulettakisaan ei ollut yhtäkään paikkaa, tapetit hohtivat puhtauttaan ja joku oli koonnut hänelle valtavan kirjahyllyn, joka oli täynnä kirjoja. Kreta käveli hämmentyneenä kirjahyllyn luo ja tarttui yhteen teoksista. Suurmuorien mahtia muita kertomuksia, kirjoittanut Elmer Tarkol, Kreta luki ääneen. Ylimmälle hyllylle oli nostettu puinen soittorasia, jonka kaunis ballerina näytti vain odottavan, että joku pyöräyttäisi sen käyntiin. Kreta istahti sängylle ja yritti saada järkeä tapahtuneeseen. Mistä nämä tavarat olivat tulleet ja miten ihmeessä saattoi sataa lunta? Oliko hän voinut nukkua niin kauan, että kesä ehti vaihtua syksyksi ja talveksi? Ehkä hän oli sairastunut eikä siksi muistanut mitään. Ei se tuskin oli mahdollista. Kai olisi kyllä pitänyt siitä huolen, että Kreta olisi herätetty missä tahansa koomasta. Tai jospa hän oli vieläkin unessa, niin hän saattoi käydä. Kreta oli lukenut siitä joskus, mutta yhtäkkiä Kreta huomasi, mikä muu oli vinksallaan. Kai oli poissa. Yleensä poika kölli hänen sängyssään vielä pitkään, kun Kreta oli herännyt, mutta nyt veljeä ei näkynyt enää missään. Mä toivon ihan super paljon, että te luette tämän tarinan loppuun, mutta nyt mä haluan toivottaa teille tosi lämmintä ja ihanaa joulun odotusta ja lukekaa paljon paljon kirjoja jouluna.